Tänään meillä on testissä Dude Johnnyt limpparia ja siinä lukee vihreä vadelma. Maistettamus. Sitä vähän. Noin. Noniin. Maistuu huonosti. Haisee ihan vadelmalta niinku yllättäen. Mä kuotas Ja väri on Mä voin usein väristä. vihreältä. Nyt maistellaan. Mulla on vähän outoa. Maistuu vähän niinku tolta... Mitä niinku olisi limpparilta. Eikä niinku enemmänkin vähän niinku vissiltä, että on maustettu jollain omenalla. Mutta annan arvosanaksi 2/5. Anna uudestaan. Heippa!